Petroskoin valtion yliopiston kansanmuusikkiyhtye Toive on saanut pian palkinnon kansainvälisessä Talvikarusselli-nimisessä internetkilpailussa. 35 vuotta viime vuonna täyttänyt Toive kansanmusiikkiyhtye osallistui ensimmäistä kertaa tämän tapaiseen kilpailuun. Planeta Talantov lasten taiteen tuki- ja kehityssäätiön järjestämään ja vetämään ja Venäjän kulttuuriministeriön ylläpitämään Talvikarusselli internetkilpailuun osallistui liki 70 yhtyettä ja taideryhmää, joiden taidetta eri sarjoissa arvosteli korkea-arvoinen Moskovan, Pietarin ja Kazanin konservatorioiden professoreista koostuva raati. Kansanmusiikkiyhtye lähetti kilpailuun kaksi videota, Vienan karjalaisen Vierijänpä virran varrella piirileikin ja inkeriläisen Kolme röntysken eli piiritanssin. Kilpailun tulokset julkistettiin 28. helmikuuta ja silloin ilmenikin, että Toive on ansainnut Grand Prixin tanssitaidesarjassa. Tämä korkeatasoinen palkinto mahdollistaa nyt yhtyeen osallistuvansa kilpailuihin, joihin hyväksytään vaan palkinnon saajat eli kilpailujen laureaatit. Näin ollen Toive aikoo ottaa osaa Moskovassa toukokuun alussa järjestettävään ensimmäiseen yleisvenäläiseen nykyä kansantaiteen laureaattien kansanisielukilpailuun tanssitaidesarjassa.